Tarvitsenko avioehdon? Moni miettii tätä vasta, kun on jo liian myöhäistä. Tarvitsenko avioehdon? Vastaus ei ole kyllä tai ei, mutta tässä on 5 syytä harkita sitä. Ilman avioehtoa kaikki jaetaan eli lakitermein ositetaan tasan. Myös oma omaisuus ennen avioliittoa voi päätyä osituksen piiriin ja näin ollen jakoon. Voit rajata pois omaisuutta. Avioehdolla voi sulkea esimerkiksi suvun perintötilan osituksesta. Yksilöllinen sopimus. Voit tehdä täysin omanlaisesi sopimuksen. Kaikki pois, osan pois tai vain pelkät velat pois. Toimii molempien turvaksi. Ei ole epäluottamuslause, vaan merkki järkevästä varautumisesta. Voidaan tehdä myös avioliiton aikana, mutta vain jos molemmat suostuvat ja sopimus rekisteröidään. Avioehto on kuin palovaroitin. Et toivo tarvitsevasi sitä, mutta kiität itseäsi, jos tilanne tulee eteen. Harkitse, kysy neuvoa ja tee päätös mielellään jo ennen kuin solmit avioliiton.